Tervetuloa kuuntelemaan Samassa verkossa koulutuksen hybridiopetuksen opetusvideota, jossa keskitymme nytten toisen asteen ammatillisen koulutuksen opetussuunnitelmaan ja hybridiopetuksen välisiin yhteyksiin. Lähtökohtaisestihan ammatillinen koulutus ja sitä ohjaavat lait ja opetussuunnitelmat mahdollistavat hybridiopetuksen hyödyntämisen eri tavoin, huomioiden toki käytännön vaatimukset ja vaatimukset oppijoiden yksilöllisestä etenemisestä. Hybridiopetusta usein toteutetaan erilaisilla yhteistyöopetustuokioissa, joissa tehdään eri oppilaitosten välistä yhteistyötä tai yritysyhteistyötä tai kansainvälistä yhteistyötä, mutta toki hybridiopetus lähtökohtaisesti soveltuu monenlaiseen eri tarpeeseen ammatillisessa opetuksessa. Nyt katsotaan vähän sitä, millaisia taitoja hybridiopetuksen avulla voi ehkä paremmin opettaa kuin muilla tavoin, ja myös sitä, että millaisia taitoja hybridiopetus itsessään jo kerryttää. Totta kai hybridiopetus vaatii monenlaista viestintä- ja vuorovaikutusosaamista. Hybridiopetus on viestinnän ja vuorovaikutuksen kannalta jopa hieman haastavampi tilanne kuin puhtaasti verkossa tapahtuva vuorovaikutus tai puhtaasti livenä tapahtuva vuorovaikutus, koska joudutaan vuorovaikutuksessa huomioimaan samassa tilassa olevat ja digitaalisessa ympäristössä olevat henkilöt. Ja se myös harjoittaa tätä taitoa, että miten ilmaista omia käsityksiään tilanteeseen sopivalla tavalla. Ja totta kai hybridiopetuksen avulla on mahdollista myös erilaisia teknologiataitoja opettaa. Oppimisympäristöä, viestintävälinettä, pikaviestimiä ja tämän kaltaisia välineitä, jotka kehittävät teknologista osaamista ja digitaalista osaamista. Ja hybridiopetus myös lähtökohtaisesti ohjaa opiskelijaa enemmän itseohjautuvuuteen. Aiemmassa videossa katsoimme pedagogisia malleja ja niiden liittymistä hybridiopetukseen, niin eri valitusta pedagogisesta mallista riippuen, niin eri lailla se vaatii itseohjautuvuutta, kehittää itseohjautuvuutta myös. Yrittäjyysosaaminen ja työelämätaidot linkittyvät hyvin vahvasti tähän hybridiopetukseen, koska hybridityöskentely on hyvin yleistä nykyajan työpaikoilla, kun tehdään vaikkapa monikansallista yhteistyötä tai monitoimipaikkaista yhteistyötä, niin ei ole resurssiviisasta toimintaa aina samat työntekijät laittaa samaan paikkaan, vaan toteutetaan niin, että osa osallistuu verkon välityksellä ja osa on livenä läsnä. Eli monenlaisia taitoja, joihin voidaan erityisesti keskittyä, joita se hybridiopetus opettaa, ja oikeastaan niitä taitoja, niihin voi keskittyä, mutta ne on myös sellaisia, jotka hybridiopetuksen aiheesta huolimatta niin kertyvät siinä sitä mukaan, kun siihen hybridiopetukseen niin liitytään ja kun siinä toimitaan. Ja jos tehdään jonkinlaista kansainvälistä yhteistyötä, niin toki silloin korostuu nämä kulttuuriosaamiseen liittyvät piirteet ja ne vaatimukset, joita siihen sitten tarvitaan. Tiivistettynä hybridiopetus sopii monenlaisiin tilanteisiin ammatillisessa koulutuksessa ja kerryttää monenlaisia taitoja, monenlaista sisältö- ja substanssiosaamista, mutta ennen kaikkea fokuksessa on suurin osa näistä elinikäisen oppimisen avaintaidoista, jotka linkittyvät kaikkeen ammatillisessa koulutuksessa tehtävään toimintaan. Kiitos.